Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään katselemme psalmia 120, joka on ensimmäinen 15 peräkkäistä psalmista, jotka ovat niin sanottuja matkalauluja. Niitä aikanaan laulettiin matkalla Jerusalemiin vuotuisille juhlille. Kaikkia niitä ei välttämättä tehty nimenomaan sitä varten, mutta ne valikoituivat tällaisiksi matkalauluiksi. Ja ensimmäisessä näistä, eli psalmissa 120, ensimmäisessä jakeessa sanotaan näin. Ahdistuksessani minä huudan Herraa, ja hän vastaa minulle. Tässä siis ollaan matkalla Jerusalemiin juhlille, ollaan matkalla kohti Jumalan temppeliä, ja sisimmässä koetaan syvää ahdistusta. Ahdistuksen kokeminen ei ole hyvä peruste jättäytyä pois Jumalan kansan yhteydestä, vaan ennemminkin se on hyvä peruste hakeutua siihen yhteyteen entistäkin innokkaammin. Täällä matkalaiset yhdessä lauloivat, että ahdistuksessani minä huudan Herraa ja hän vastaa minulle. Eli sellainen usko siihen, että Jumala kuulee rukoukset ja hän vastaa niihin, oli läsnä siinä matkalla kohti juhlia. Seuraavassa jakeessa siellä lauletaan näin. Herra, pelasta minun sieluni valheellisilta huulilta, petollisilta kieleltä. Eli nämä henkilöt olivat saaneet kokea sitä, että heidän ympärillään siinä yhteiskunnassa ja siinä, missä he elivät, ei vallinnut totuus. Ja he kärsivät siitä, että niin paljon kaikkea valheellista on heidän ympärillään. Ja tähän liittyy viimeinen jae jo tästä psalmista. Minä tahdon rauhaa, mutta jos sanankin sanon, he ovat valmiit sotaan. Eli me ymmärretään, kun nämä kaksi jaetta yhdistetään, että valheen perustalle ei voi rakentaa minkäänlaista rauhaa. Siksi meidänkin täytyy tulla ihan avoimina ja rehellisinä Jumalan eteen, sillä rauha Jumalan kanssa löytyy vain, kun olemme omasta keskeneräisyydestämme Jumalalle täysin avoimia. Silloin me voimme myös vastaanottaa sen täyden anteeksi annon, jota Jumala tarjoaa. Kun me olemme menossa elämämme matkalla eteenpäin, siis koko tällä elämän matkalla, tai sitten olemme menossa Jumalan palvelukseen, Herran huoneeseen, niin on ihan hyvä asennoitua samalla tavalla kuin tämän psalmin kirjoittaja ja nämä juhlamatkalaiset. Minä tahdon rauhaa. Minä haluan rauhaa omaan sydämeeni, ihmissuhteisiini ja ennen kaikkea rauhaa Jumalan kanssa. Rukoillaan. Isä, kiitos siitä, että sinä näet meidän jokaisen elämän matkamme ja näet, että missä kohtaa sitä matkaa jokainen meistä on menossa. Kiitos siitä, että me saadaan rukoilla, että varjele meidätkin valheelliselta kieleltä ja petollisilta sanoilta. Herra, me haluamme tänään kokea rauhaa sisimmässämme. Me haluamme, niin kuin tämän psalmin kirjoittaja, kokea rauhaa sinun kanssasi ja rauhaa kaikissa ihmissuhteissamme. Kiitos siitä, että sinä olet meidän kanssamme ja kuulet tämän rukouksen. Aamen.